Käykö korkea veto, johon Rannelin muuttuu peliin ja sitten vedetään kyllä päin näköä. Nyt meni pikkuisen ohi tuossa tilanteessa ja nyt katsotaan sitten mitä sillä lopulta oikein tapahtui. Joka tapauksessa Pelicans-pelaaja on siellä kontusillaan ja se tarkoittaa sitä, että nyt lähdetään rangaisaitioon ja se on Onni Linde, joka siellä ymmärtääkseni on. Ja Linde, joka koki jo kovia, kun hän sai Meskasen kyynärpäästä, niin kokee nyt sitten lisää kovia asioita. Nyt ollaan siinä tilanteessa, että nyt puhutaan jo vähän isommasta rangaistuksesta. Se on Joona Riekkinen, eli KK:n pakki, joka siinä huitaisee päin näköä. Ja se on joko 2+2 tai 5 minuuttia, jompikumpihan siitä täytyy tulla. Ja sitä tarkastellaan nyt ilman muuta videolta niin kuin pitääkin näissä tilanteissa aina. Tuli vähän tuolta niin sanotusti takamatkalta tuo tilanne ja kiekko oli jo keskialueella pitkällä, kun tuo tilanne sattui, mutta tämän vuoksihan tarkkailupiste on olemassa, josta katsotaan sitten tarkalleen, että mikä tilanne on. Koko johtaa 2-1. Maalintekijät Jimi Suomi ja Josef Berger. Ja tässä se tulee. Ja niin kuin näkyy, niin kyllähän se päin näkyy ja tietysti tuo isku tulee tuossa noin aivan tuonne kaulan seutuun Riekkiseltä ja kyllä ulosajo on tietysti enemmän kuin lähellä tuossa tilanteessa. Se oli jo Meskasen tilanne oli pikkuisen sellainen, että sitä voisi vähän jo tarkastella myöskin jälkeenpäin jopa. Mutta nyt sitten katsotaan mikä tämä tuomio on. Joona Riekkinen, joka 2 kautta luuti Ässien puolustuksessa, tällainen selkeä peruspuolustaja, joka nyt sitten tällä kertaa kuitenkin ottaa tämän mailan vähän sellaiseen käyttöön, että siitä on seurauksena rangaistus, mutta onko siitä jopa iso rangaistus? Sehän tuo peliin tietysti aivan uudenlaisen ulottuvuuden, jos se näin tulee käymään, ja sehän nähdään kohta, mitkä näytöt tulevat ottelun tuomaristolta. KK numero 6, 5+20 voittamana. Ja tuomien kuulitte. 8.54 ottelu toista erää jäljellä. Kun Riekkiselle päätyovet aukeavat, jota se tarkoittaa sitä, että Pelicansilla iso mahdollisuus tulla ottelussa mukaan, kun iso rangaistus on kysymyksessä, niin tietysti iso rangaistus pelataan loppuun saakka. Ja onhan toi ilman muuta selvää, että todella rumasti, erittäin rumasti siinä Riekkinen pelaa, kun Lind yrittää hänen ohitseen siinä. Ja nyt sitten Pelicansilla on mahdollisuus todella 5 minuutin ylivoimapeliin. Ja siellä on Christopher Forsberg aloituksessa heti välittömästi. Koko johtaa.